Nyt mä näytän 3 ihan mun suosikki grillikastikkeita. Nämä on sellaisia kastikkeita, jotka mä laitan pöytään grillatun ruoan kanssa. Nämä sopii kasviksille, lihalle, tosi monipuolisesti. Yksi niistä on korealainen karamellikastike, ihanaa kanan kanssa, kalan kanssa, kasvisten kanssa ja tietenkin punaisen lihan kanssa. Sitten on sinihomejuustodippi. Tätä mä tarjoan aina, kun mä teen wingsejä, mutta se on myös tosi ihanaa sienten kanssa, jos tykkää grillata sieniä. Ja 3. kastike, minkä mä teen, on mehustettu kirsikkatomaattisalsa. Ja tää on sellainen, että en tiedä, onko grillijuhlia, jossa ei olisi mun kirsikkatomaattisalsaa tarjolla. Nyt mä näytän nämä. Ja nämä on nopeita. Nämä kaikki 3 kastiketta syntyy 20 minuutissa. Aloitetaan kirsikkatomaattisalsalla. Eli otetaan kirsikkatomaatteja. Sitten nämä leikataan 4 osaan. Aika ronskiksi palaksi nämä saa leikata. Ja tämä on yksi mun suosikkeja sen takia, että kaikki nämä ainekset löytyy ihan pienimmästäkin mökkikaupasta, joten nämä on tosi helppo napata mukaan. Jos on menossa vaikka vierailemaan kaverin mökille, niin ei tarvi juosta erikoiskaupoissa. Sitten mä hienonnan tänne 1 valkosipulin kynnen. Voi hienontaa tai sitten, jos on semmoinen tosi hieno raasti, niin raastaa tuonne tomaattien päälle. Noin. Nyt näihin ripotellaan suolaa ja sokeria ja niiden tehtävä on tuoda näistä tomaateista ne nesteet ulos ja pehmentää ja mehustaa niitä. Ja sitten lopuksi tuolla pohjalla on semmoinen ihana kirpakka tomaattinen liemi, joka tekee tästä niin koukuttavaa. Laitetaan lisäksi vähän etikkaa. Valkoviinietikka tai punaviinietikka käy oikein hyvin. Ja sitten sekoitetaan. Ja tän on hyvä antaa olla huoneen lämmössä semmoisen vartin verran, että se sokeri ja suola oikeasti alkaa sitten toimimaan ja mehustaa ne tomaatit. Sillä välin ehtii tekemään korealaisen kastikkeen. Eli otetaan kasari ja mitataan tänne suoraan kaikki ainekset. Eli tänne tulee 2 desiä fariinisokeria ja 3 desiä hienoa sokeria. Ja 1 desi soijakastiketta. Sitten tulee semmoinen 3 senttimetrin pala inkivääriä, 1 ruokalusikallinen seesamiöljyä ja 0,5 desiä valkoviinietikkaa. Sitten korealaisen karamelli-chilikastikkeen kaikista tärkein ainesosa on gochujang maustetahna. Tämä on fermentoitua chilitahnaa. Tämän löytää hyvin varustelluista isoista ruokakaupoista siellä, missä on kaikki etniset mausteet. Ja tässä on chiliä, joo, tämä on tulinen, mutta se on tosi pyöreä ja täyteläinen tulisuus ja tämä on aivan ihanaa kaikenlaisen grilliruoan kanssa. Tätä muutama ruokalusikallinen. Ja nyt tämä kiehautetaan ja sen jälkeen keitetään hiljaa semmoinen 10 minuuttia. Ja lisätään lopuksi seesamin siemenet ja sitten tämäkin kastike on valmis. Sitten tehdään vielä tämä ihana sinihomejuustokastike. Mulla on tässä 150 grammaa ranskan kermaa, sitten mulla on tässä 1,5 desiä majoneesia. Tää ei sitten ole mikään laihdutuskastike, koska tähän tulee myös sinihomejuustoa. Yhdistetään nämä. Laitetaan korkillinen valkoviinietikkaa. Sekoitetaan sekin tänne joukkoon. Ja sitten sinihomejuustoa 150 grammaa murennetaan tänne joukkoon. Saa käyttää aika semmoista vahvaa sinihomejuustoa, joku Roquefort tai tanskalainen viherhomejuustokin käy oikein hyvin tähän. Sitten vaan sekoitetaan. Ja tää on tosiaan ihanaa niiden wingsien kanssa, mutta sitten esimerkiksi ihan vaan dippinä selleritikkujen kanssa, jota voi napostella sit sillä aikaa, kun odottaa, että varsinainen grilliruoka valmistuu. Mut tää on tämmönen oikein jumalten kastike. Vähän vielä koristeeksi tuohon päälle. Noin, ja tää on valmis. Sitten kurkataan mehustettua tomaattisalsaa. Niin kuin näkyy, niin nyt tänne on jo kertynyt tänne lautaseen ihanaa tomaattimehua. Nyt tänne lisätään yrtit ja loraus oliiviöljyä ja sitten tääkin on valmis.
yrtteinä voi käyttää oikeastaan ihan mitä tahansa yrttiä, mistä itse tykkää ja mitä sattuu olemaan. Mulla on basilikaa ja korianteria tässä. Laitetaan vähän kevätsipuliakin. Ja nää silputaan. Sitten pikku oliiviöljy. Tarkistan vielä maun. Pieni ripaus suolaa. Muistakaa aina maistaa kaikkea. Ja sitten yrtit mukaan. Noin, nyt on mehustettu tomaattisalsakin valmis. Ja myös karamellikastike on valmis. Lopuksi vähän seesamin siemeniä. Sekoitetaan ja sitten kaadetaan. Tässä on 3 ihan tykkihyvää kastiketta. Korealainen karamellichilikastike, sinihomejuusto dippi kautta kastike ja mehustettu tomaattisalsa. Ja nämä sopii kaikenlaisen grilliruuan kanssa, mutta esimerkiksi tämä korealainen ihana chilikastike munakoisoille. Ja tätä sinihomejuustoa mä meinaan maistaa ihan vaan dippaamalla leipää sinne. Ja nämä reseptit löytyy tuosta alta tämän videon yhteydestä, mutta myöskin Roastmaster-kirjasta.